on suurimmat haasteet varmasti liittyy joka toimialalla digitalisointiin muodossa tai toisessa, datan määrän lisääntymiseen ja myöskin monessa mielessä valinnanvapauden lisääntymiseen, että nykyään ei enää tehdä yhdellä tavalla, vaan niitä tapoja tehdä sama asia on monia. No, tietohallintojohtajan pestiin on kyllä hyvin monia polkuja, mutta perinteinen on varmaan insinööritausta, mikä mulla itselläkin on taustalla ja asiantuntijatausta. Hyvin paljon hyviä CEOita muun muassa talouspuolelta ja on jopa erittäin hyviä humanistejakin nähty tietohallintojohtotehtävissä. Että kyllä monipuolinen tausta, kiinnostus teknologiaa ja ihmisiin on avainasemassa. No, motto on varmasti nykyisessä ja aikaisemmissakin töissä ollut sama. Nykyään siihen onneksi voi enemmän vaikuttaa, mutta kyllä se ehdottomasti on se, että tehdään oikeita asioita sen sijaan, että yritettäisiin aina tehdä asiat oikein. Eli kyllä ihmisten ja liiketoiminnan palveleminen on IT:n ydintehtävä ja se pitää olla kunnossa. Sen jälkeen voidaan lähteä keskustelemaan siitä, että millä tavoin se on saavutettu. No, meillä Koneella CEO:n suurin haaste on pysyä mukana kasvun vauhdissa. Konehan on kasvanut hurjaa vauhtia ja IT itse asiassa vielä hurjempaa vauhtia, koska tulee uusia käyttäjiä, uusia sovelluksia. Että pysyä mukana vauhdissa on suuri haaste. Itse mä näen oman roolini, että mä olen liiketoimintaprosessien kehittäjä. Ja prosessejahan ei tänä päivänä pyritetä missään ilman IT:tä. Eli se IT on se perusinfrastruktuuri, jonka päälle rakennetaan, ja se on se kehityksen yksi tärkeä moottori, jolla prosesseja tehostetaan. Aivan ytimessä, ainakin meillä. Mä olen oppinut paljon mun tiimiltä siitä, että pitää olla koko ajan hereillä ja reagoida asioihin. Ja mä oon myös oppinut, että ainoat asiat, jotka merkitsee viime kädessä on asiakaskäyttäjätyytyväisyys ja henkilöstön tyytyväisyys. Jos ne on kohdallaan, niin kaikki muut asiat korjaantuu kyllä. Mun motto. No, mä oon sitä mieltä, että elämän tarkoitus on kehittyminen ja ehkä niin kuin töissäkin joka päivä voi parantaa ja kehittää. CEOksi tuleminen vaatii, tai sellaista koulua minusta ei ole, vaan se vaatii aika monipuolisen erityyppisten roolien läpikäynnin. Eli CEOksi kasvetaan kokemusten kautta ja tärkeää on myös, että on oma tahtotila hyvin selvä, että haluaa vastuullisiin tehtäviin, jossa IT-domeenia hallitsee tai manageroi. IT-hankkeiden epäonnistuminen omasta mielestä johtuu yleensä hyvin perustavaa laatua olevista tekijöistä, jotka vaan joko ei nähdä tai haluta olla rehellisiä. Lähtien siitä, että onko tavoitteet selkeästi määritelty, onko projektin johto riittävän kyvykäs johtamaan, reagoidaanko niihin muutoksiin, joita vääjäämättä yleensä pitkissä hankkeissa tulee. Mottoni CEO:na on Run ICT like a business. CEO:n työssä on suurimmat haasteet mielestäni samat, jotka on ollut oikeastaan agendalla CEO:n tehtävässä aina. Toimia niin kuin tekniikan ja teknologian ja liiketoiminnan välimaastossa, tuoda ratkaisuja liiketoiminnalle, parhaimmillaan innovoida uutta bisnestä. Mun mielestä tärkeimmät ominaisuudet CEO:lla on pystyä ymmärtämään riittävästi teknologiaa, ymmärtää hyvin liiketoimintaa, jota palvelee, ja sitten henkilökohtaiset luonteenpiirteet. Se onkin hyvä kysymys, että voiko hyväksi CEO:ksi tulla vai pitääkö syntyä? Ehkä siinä pitää olla molempia, sekä henkilökohtaisia ominaisuuksia että sitten kokemuksen ja kokemuksen kautta hankittua niin kuin ymmärrystä ja viisautta siihen työhön. Joo, mun motto on se, että IT lopulta on kuitenkin asiakaspalvelua. Tämä meidän kaikkien tulisi muistaa.